Okei, täällä ollaan. Tervetuloa maailman suurimmalle, pienimmälle, pisimpään jatkuneelle aktiiviselle YouTube-kanavan kakkoskanavalle. Minun nimeni on Siirtehro. Ja mennään katsomaan, mitä kivaa olemme saaneet Kiinasta. Ensimmäinen tuote tulee tässä. 6,99 € posteineen Kiinasta. Fragile särkyvää, mutta... Toivottavasti kuulitte, eli tämähän nyt on selvästi, että se on mennyt rikki, mikä ikinä täällä onkaan. Ja sisältähän löytyy hyvin pahasti runnottu paketti. Paketin päällä itse asiassa nyt oli tässä pehmuste, eli ei ollut ihan tälleen, tässä oli valkoinen pehmuste, heti se on roski. Mutta niinku, se oli kuitenkin vaan tästä yli, ei ollut niinku tänne sivuille. Ja paketin sisällähän tosiaan täältä löytyy... Näin, väriä vaihtava muki on muuten likainen, näette itsekin varmaan, niin kuin jak. Ja tosiaan kahvaha tästä mukista on mennyt rikki. Alle 7 € hintaisekseen tämähän oli siis halpa, näähän maksaa niin kuin kymppiä, yli kymppiä tämmöset. Väriä vaihtava mukihan on tosi siisti ominaisuus, eli sinne laitetaan siis kuumaa juotavaa tai kuumaa nestettä, sanotaanko näin, niin se vaihtaa kuuman juoman nesteen avulla, niin tämä vaihtaa kuviota, mikä tässä edessä on. Ja tässä meidän mukissamme nykyisessä on patteri. Näitä on tosi montaa erilaista. Katsotaan kohta yhdessä, että mitä kaikkea erilaisia sieltä löytyy. Mutta tehdään silleen, että aloitetaan suoraan. Nythän tämä ei päädy käyttöön. Mä saan tästä täytet rahat takas, koska tämä hajosi kuljetuksessa. Ei siinä mitään, mutta mä käväsin pesasemässä tämän mukin. Tämä on niin karseessa kunnossa. Ja sitten kaadetaan tähän kuumaan nestettä. Nyt on muki pesty. Eli ihan vaan huuhdoin, ei ole siis pesty, mutta huuhdottu tosiaan sitä pölyä siitä pois. Ja sitten vedenkeittimestä kaadetaan sinne vettä. Kaadetaan nyt ihan täyteen. No. Eli nyt se on täynnä vettä. Ja siinä helkkarin siistihän toi muuten on. Mä olisin kyllä ehkä odottanut, että se olisi enemmän ollut kirkkaampi toi ulkokuviointi. Nythän se on vähän tommonen niinku vaaleen. Mikähän tää niinku on? No on se vihreä, että siis jos kamera näyttää sitä, että se olisi niinku sinistä, niin ei pidä paikkaansa, että on se ihan vihreätä. Katsotaan, että lähteekö se vaihtamaan väriä vielä tummemmaksi vai oliko se tässä. Et nythän mulla ei ole tosiaan mitään, missä mä voisin mä kippaan takas tonne vedenkeittimeen vettä sit tosta. Et nähdään, että sit jos mä niinku juon nyt vaikka juon siis suomeksi, kaadan vettä pois vaikka tähän asti, niin laskeeko tosiaan toi palkkiikin sit hienosti siihen. Kuumaks kuin piip meni tää muki. Kuumaa juotavaa, mutta niin kuin mä mietin, että millä mä kaadan joo. No, ainakin siis se voidaan nyt todeta ihan varmasti, että tämä toimii. Että ihan siistin näköinenhän tää on, kun se nousee tolleen ylös. Tämän takiahan mukeissa on se kahvaosuus, että siitä voi kaataa. Nyt kaatetaan tonne vedenkeittimeen takaisin. No, nyt se on about puoleen väliin kaadettu pois nestettä. Ja kastelinpa omat housunikin tässä samalla, mutta eipä siinä. Mä olettaisin, että se ei kauhean nopeasti reagoi kuitenkaan. Mä en oo ihan varma, että mihin tää perustuu tää ominaisuus, että se pystyy ton kuvian tohon piirtämään, tai siis väriä vaihtamaan. Mutta toisaalta nyt kun miettii sitäkin, että tää mukihan on oikeasti kuuma, niin ei se kauhean nopeasti varmasti lähde sitä vaihtamaan. Ja nythän niin kuin nähdään, ei tapahdu mitään. Mä veikkaan, että täytyy kaataa ihan kunnolla pois. Kaikki kaadettu pois. Eli nythän tietenkään tämä ei kuvasta sitä, miten oikeasti ihmiset juovat. Ethän sä juot tolla vauhilla, niin kuin mä kaadoin sen äsken pois. Sä juot hitaasti, niin silloin todennäköisesti tämä voisi jopa pysyä paremmin mukana siinä, miten sitä juo. Nyt tosiaan, kun on kahva rikki ja oli niin likaisessa kunnossa, että olisi oikeasti pitänyt kunnolla jynssätä, niin en tämän ihmeellisempään suoritukseen tässä nyt ala tämän kohdalla. Et se on nyt tosiaan vieläkin, se on täysin tyhjä. No, kuumahan tämä on tosiaan, että siinä kestää varmaan vähän aikaa, että se jäähtyy. Hintaisekseen, niin sen voin sanoa, että jos sä tosiaan näitä saat sillä alle 7 €, alle 8 €, se on se muutaman euron vähintään säästö verrattuna johonkin toiseen kauppaan. Toki tietenkin se haisi paljon parempi, että sä saisit tämän ehjänä. Et eihän tämmöisellä nyt oikein mitään tee. Pohjassa ei ole mitään leimoja, että voi käyttää kuumaa, kylmää, laittaa mikroon. Todennäköisesti mitään niitä ei voi. Et voi laittaa mikroon, et voi laittaa tiskikoneeseen, käsin tiskaus vaan, ei hankaavia aineita. Kaikki tämmöiset yleiset rajoitukset tähän varmasti pätee. Ehkä joka päivä sen käyttöön, niin sanoisin, että ei ole sit kauhean hyvä.
Ja vielä läheltä, eli tota, siinähän nyt tosiaan ei ole, siis näkee hyvin tästä pinnasta, että on likainen vielä, tämä pinta tosiaan vain huuhdottiin. Ei sen ihmeellisempää. Ihan normaalin näköinen sieltä, ja tosiaan niin ei ole pohjassa yhtään mitään. No nyt näkyy jotakin, huomaatteko, tota, patterin alaosa on alkanut tummumaan. Eli aika hassu. Joo, eli se ei edes oikeasti toimi nyt nähtävästi silleen, no nyt tietenkin me kaadettiin siis tää tyhjäksi niin sen takia. Mutta niinhän se pitäisi olla, että se menee eka ylhäältä mustaksi, sitten alas vihertyy. Mutta nyt nähtävästi muki pysyy kuumimpana täällä ylhäällä ja taas alhaalla se jäähtyy. Mutta kyllä niin kun nyt ollaan odotettu, tässä on 10 minuuttia mennyt, kun mukihan pysyy pitkään kuumana, niin tota, kyllä nyt 10 minuutissa, jos et nyt ihan naatiskele kahvias, niin tämä ei varmaan tule toimimaan toiseen suuntaan niin hyvin, että nyt me hyvin nähdään, että sinne se katoaa. Että jos siellä nyt olisi yhä puoli kuppia kahvia jäljellä, niin tota, fine, eihän se silloin tuota alhaalta mustaksi menisi, mutta kyllä se pitäisi tuota yläreunaa kuitenkin varmaan aika pitkään kuumana, että siis niinku, kyllähän se lämpö haihtuu niinku tästä ylöspäin, niin luulisi, että tämä niinku, ei kuitenkaan jäähdy nopeita, ei se tietenkään täältäkään jäähtyisi. Ja tosiaan, että sehän näyttisi tuossa niinku eBay-kuvassa, että se olisi aika niinku kirkas väri. Oikeastihan se oli aika haalea, että ei se nyt, et kyllähän sen erotti selvästi, ei siinä mitään, mutta niinku ei ollut niin kirkas kuin antoi ymmärtää. Eikä ole mitään pimeässä hohtavaa materiaalia tai mitään muutakaan, että tota, ihan pelkkää väriä. Mutta tota, tämmöinen video tällä kertaa, että mun mielestä siis, jos sä saat tämmöisen ehjänä, niin sitten se on ihan, voi olla hauska juttu. Siinä on tietenkin se, että ei ole muistakaan mitään merkintöjä, että se juominen on vähän siinä omalla vastuulla, että mitä ne kiinalaiset on näihin laittanut, mutta näitähän siis myy monet muutkin kaupat, ettei siitä nyt silleen, että kyllä niin kuin periaatteessa pitäisi olla ihan turvallisia. Tässä ollaan nyt sitten eBayssä ja laitettu tuohon hakusanaksi ihan hot cold mug, ja tosiaan tässähän näitä löytyy, nämä nyt on, ei ole missään erityisessä järjestyksessä, eli siinä on patterikuvioista, sitten on noita tähtikuvioita, sitten on hymiöitä, patterikuvia, sitten niin kuin esim. Tällä myyjällä täällä, niin tota, on niin kuin useampaa erilaista mukia. On Harry Potteria, on sydäntä, lisää tähtikuvioita, lisää hymiöitä, Tetris-mukia, toisenlaista Harry Potteria. Eli näitä on tosiaan siis tosi paljon erilaista. Tässäkin tota, onko tämä Dragon Ball? Et toki tässä nyt tulee sitten niinku joitakin muitakin kuin mukeja nähtävästi tähän hakuun. Ja sitten hyvin yksinkertainen bensamittari. Eli bensamittari täynnä ja bensamittari tyhjänä. Ihan hauska idea siinäkin. Ja tässä on lisää animeen liittyvää. Sitten on tosi siistin näköinen Star Wars-muki. Eli tosiaan tässä nyt kiertää nämä samat, mutta on siellä niinku munkinlaisia. Et tässäkin näkee heti hyvä. 5 eurolla vaan tommonen. Nää on hyvän hintaisia. Pokemonia, jos haluaa. Pac-Mania. Ja sit on niinku älypuhelimen näyttömykki. Aika hauska. Wifi-palkit. Aika. Toi on muuten aika cool, kun se nousee tosiaan noin palkit ylöspäin. Mutta hei, tehdäänpä silleen, että tässä näyttää olevan niin hienoja mukeja, että minäpä kuulin tilaan tästä pari lisää. Ja palataan kohta asiaan. Tuosta äskeisestä lausahduksesta on nyt kulunut sitten noin kuukausi, vähän reilu. Ja nyt on tullut pari uutta mukia. Eli tota, nyt näkyy sitä pehmustetta. En oikeasti edes muista, minkä näköinen se alkuperäinen pehmuste oli, mutta hyvältä näytti toi. Ja tällä kertaa muki ei helise, eli hyvältä näyttää. Vähän on tota styroksia tai jotain pehmustetta sisällä, mutta tässä on ensimmäinen muki. Kevyt pölykerros jälleen kerran, ja voitte varmaan arvata, mitä tapahtuu, kun tämän täyttää kuumalla juotavalla, vaikka kahvilla. Se tullaan testaamaan kohta, ja sitten vielä yksi muki. Hyvältä vaikuttaa tämänkin kohdalla, ei helise tämäkään. Aha, tämä on muovipussissa, ei pitäisi olla niin paljon pölyä sisällä, ja Stavos-muki. Pidetään varoiksi vielä peukkua tuossa päällä, niin ettei tuu mitään. Eli täällä on tota, no pistetään lähikuvaan toi tosta noin, niin näette. Tää vaikuttaa muuten tosi kuulilta tämä muki. Eli siinä ensimmäisenä on Qui-Gon Jimmy, sitten on Kit Fisto, Darth Vader, Anakin, Luke Skywalker, Obi-Wan Kenobi, Darth Maul, Luke Skywalker, Anakin, Count Dooku, Obi-Wan Kenobi, Yoda, Asai Vantress, Mace Windu ja Luke Skywalker. Niin heidän kaikkien tota, valomiekat löytyy tuosta. Ja sitten laitetaan ensinnäkin tähän tota, naamaan puoli kuppia.
koppia kuumaa vettä. Et tosiaan siinä batterin kohdallahan mä täytin suoraan sen täyteen, niin se nousi saman tien ylös. Mutta nythän tämän järjen mukaan pitäisi jäädä johonkin tuohon about puoleen väliin, eli nyt ollaan jo puoliksi hereillä, kun on puoli kuppia kahvia. Pian sitten laitetaan täyteen. Omasta mielestä aika siisti kyllä siis silleen, että no nyt vielä tietenkään täysin avautunut silmät, mutta niin kuin tosi hauska idea tässä. Ja se näyttää tosi kivaltakin vielä kaiken lisäksi. Ja no, nyt ollaan täysin hereillä sen kahvikupin kanssa. Sitten kokeillaan Star Warsia. Mä olen enemmän innostunut tästä Star Warsista kuin tosta naamasta, mutta hyvältähän tuokin näytti. Eli puoli kuppia, tosin tässä se ei varmaan edes toimi tää puoli kuppia idea. Mä en tiedä, onko mulla tarpeeksi vettä. No, sen näkee kohta. Aika siististi lähtee. Et tokihan tässä muuten huomaa, että tää taustakin nyt värjäytyy sitten, että... Joo, tässä se ei toimi, että se jättää puoleen väliin. Puolikas valomiekka näyttää tyhmältä. On siisti kyllä muut. Et se batteri oli vähän semmonen niin kuin tylsä perus. Vähän niin kuin just joku bensamittari, että alhaalla on tyhjä ja ylhäällä on täynnä, niin onhan se siisti ja hauska, mutta se on vaan niin kuin perus. Mä mietin, että olisiko mun pitänyt vielä vähän sen kaataa vettä, koska se vähän niin kuin näyttää, että se katkee se valomiekka. En tiedä, ei kyllä se nousee niin ylös kuin pystyy, eli siinä ei näkään sitä valomiekan kärkeä. On siistit kyllä. Ja ne lähtee täsmälleen siitä, mistä sen pitäisikin lähteä, eli tosi siisti. Ja eihän noissa tietenkään mitään kauheata värieroa ole, että eri miakathan tässä on tietenkin kyseessä, mutta niinku vihreä, punainen, lila, sininen, ne on periaatteessa ne värit, mitä täältä löytyy. Mut jes, eli tosi coolin näköinen tämä, paljon parempi efekti kuin batterissa. Ja hei, tietenkin kahvat tulivat ehjänä perille, ja itse koko mukikin tuli ehjänä perille, niin tosi kiva juttu. Tässä mä tein sen silleen, että mä otin vähän myyjän, joka laskutti postimaksut erikseen, ja postitustapa oli Standard International Shipping, eikä Economy International Shipping, niin voi olla ihan vaan sattumaa, mutta itse pistäisin kevyesti sen piikkiin, että vähän kalliimpi postitustapa, niin tulee tämmöiset särkyvät esineet ehjänä perille. Voi tietenkin tulla halvallakin postitustavalla, niin ehjänä perille en sitä tulla kiistämään. Mutta joo, eli tosi siistit mukit, ja tosiaan se linkki kuvauksessa on yleensä nytten tuohon, minkä mä silloin puolitoista kuukautta sitten tuossa sanoin, eli mikä Hot Cold Mug. Eli sieltä vapaasti vaan etsimään omaa hintaluokkaa ja tyylilajia. Jotkuthan oli tosi halpoja 3 eurolla ja jotkut maksoista 10. Et siinä on tietenkin, että mikä on se kuvio, niin vähän ehkä vaikuttaa kanssa. Tosippa tyytyväinen olen näihin. Batterikin oli ihan hauska. Tää on hauska. Nää silmät tossa noin on tosi coolit. Mutta ehkä Star Wars-simukin on niinku meikäläiselle. Et köh, jos ootte huomannut mun alkuintroa, että mikä siinä teistä katsottuna vasemmalla puolella on, niin siinähän on pirun iso Star Wars-juliste. Mutta joo, tämmönen video tällä viikolla. Kiitoksia kaikille, kun katsoitte. Näkemiin! Hop! Hop!